ja sitten on kovaa säpinää. Pitäisi pallo saada pois sieltä. Aston hoitaa. Pressetään. Mä ampun peintän, kun Dean Henderson on the behavior. Kovaa tsemppiä. Astonilla tulee kovat kikat keskialueella. Nyt vaan pallo liikkeelle. Tää voi sitten jonkun ajan päästä siihen Sepulla ja Sepuko vetää maalin. Eipä en mene, että oli se kova risti. Ja nyt on Annilla paikka kova risti. Juoksi on just juoksi toiselta laidalta, toiselle kulmallisille otti pallon. Ja siitä kun saa ees. Vähän. Nyt on Annilla paikka. Ja sitten tulee veto. Oi, oi, oi! Nyt tulee veto. Nuunasteltiin, paljon kasseita ollaan. Ui. Yes.